Nyt kun Minecraft Co-op-läpipelu on ohi, niin mikä sen parempaa kuin muistella sen läpipeluun parhaimpia hetkiä. Joten tätä videota varten mä keräsin mun omasta mielestä hauskimmat ja parhaimmat hetket Minecraft Co-op-läpipelusta ja tein niistä yhden koosteen. Joten nauttikaa videosta. Nyt ei kiinnosta, kun mä vaan rauhoitan. Auttakaa! Mä spawnasin puun sisälle. Oikein sattuuks sua? Veikko, nyt äkkiä jotain. Niin, katto. Tää talo on sitten niin keskeneräinen. Ei! Oi, svatteja! Jätetään Josku sinne ulos. No niin, Josku saa olla siellä. Tää on meidän... No niin. Jonne luola. Mitäs sit? Sä oot puoli, sulla on puoli HP. Mä voin syödä jotain. Ei juma! Pilaantunutta lihaa. Se auttaa. Otat noin. Eikö mä tykkään enemmän näistä? Joo. Porsaat. Sit tohon yks arkku ja se... Mulle! Hei, ei saa kiroilla. Wow. Sori, mä en tiedä, että sä oot noin lovi. Mä niinku sä oot puoli HP. Mäkin oon puoli HP. Tota Veikko, mun tarvii lähteä pois tänne, kun Jonsku tulee. Oh god! Jonsku! Se oli pelkkä pelleilyä! Jätä mut rauhaa, Jonsku. Jonsku ei edes ole siellä. Mut se tulee tänne. Se tulee tänne aika murhaahimoisena. Täällä on vähän posahtunut creepereitä. Ei. Mä en saa kuolla kertaakaan. No niin. Moi. Mun sakka lähti. Eka tuo mallia, kuule. Spoiler alert! Veikko, kun katsoo mallia sen puhelimelta, kattokaa. Sillä on puhelin tuolla. Se katsoo mallia. Veikko ei edes rakenna omaa teosta, se rakentaa puhelimella mallia. Amatööri. No niin, mä tein tänne rautahakun. Veikko, come on! Ei ne voi kadota. Voi kadota. No älä ei ne kadota niin nopeasti. Ei tuo creeperi pellolla! Nyt ette mene sen lähellä. Jortakaa se kauemmaks! Mene pois! Veikko hurauta. Noniin. Täällä on kraatteri. Sä meet tuota. No Veikko, olisiko nyt kuuntelit tää hyvin. Mä ymmärrät, että vähän unohdat asioita. Sä meet tonne kylän luokse ja etit sen paikan, missä oli laavaa. Ja sitten saatat ne obsidianit ja et vahingossakaan tuhoa tota timanttihakkua millään laavalla. Hyvä. Eli sä meet hakeen obsidiania. Hyvä, ymmärräksä? Sä tarvitset ymmärtää. Noni, let's go, mee. Yes, sir. Noni, siis olisit sanoa mun sanoa jonkun vartin päästä, kun joskus tulee tuolta takaisin, niin se... Sakke, armorit meni rikki, jos sun timanttihakku on passi. Kuka viere? Nyt. Joten siihen videon lopetuksiin... Creeperi! Mitä? Mä en pysty kattoo tässä. Noniin, hyvä. Noin, sä voidaanko lopettaa tän nytte. Joten siinä oli tää Minecraft. Ai perhana! Vitsi! Haluatteko? Ai, mä kuolen myrkkyyn. Joten siinä oli tää Minecraft. Olkaa nyt hiljaa, mä aletaan lopettaa tää videota. Sä sieltä taas vähän jälkeen. Täällä on kulmas Enderman spawni paikka. Entäs tää on sama? Ei tää samaa voi olla. Hei, eiku... Jonsku! Kato mikä tuolla Ei meidän tänne suuntaan pitänyt. Ei sä oot minussa oikeaan suuntaan. Mä olin minussa väärään suuntaan, niin mulla on väärässä paikassa. Mä voisin teurastaa nää lehmät ihan vaan kettunnakseni. Toi kattoo mä ihan järkyttynä toi kyläläinen. MITÄ?! Talli, niin me varmaan haluutais meidän tallennus. Sä sopii hannekseni! Hyi! Et saa mun mutsi, hyi! Jos muut nukkuu maan pinnalla, yksi on Netherissä ja kaikki muut pystyy nukkumaan, kun Netherissä ei ole päivää. Näköjään, no niin, Jonsku, Jonsku, voitko nyt nukkua, siis, sä just kastelit mun sängyn.
Mä menen nukkumaan. Mä menen nukkumaan, siellä tulee kauhean vesiputous. Tulee, vesipuisto Serena tulee mun päälle justiinsa. Vesipuisto Serena. Mäkin taidan olla vähän lirussa. Okei, okay, hei, auttakaa. Mua pelottaa oikein. Apua, toi on hirveä, toi on kauhupeli. Mä oon isossa paikassa. Niin Vardeni voi vaan spamnata niihin hylättyihin kivikyliin, mitä on maan alla. Niin se pystyy vaan niihin spamnata. Mutta kun ettekö te ymmärrä, kuinka paljon mua pelottaa? Kyllä mä sun äänen perusteella kuulen sen, että sua pelottaa. Nyt tää paikka on ihan hirveä, veikko, auta mua. Varden! No niin. Niin mä en kopioida sille videolle. Kiroilustako? Ei. Kiroilusta. Ei kiroilusta, vaikka voi olla copyrightteja. Toi oli aika tyhmästi sanottu, vaikka kiroilusta tuli copyright. Tämä kiroilu on sallittua, että sinulla ei oikeuksia kiroilla tälläin. Tämä kirosana ei ollut sinun omaisuuttasi. Miksi sä tuota armoreita veikko pois, niin ei menisi armorit rikki? No, toisaalta meillä on kyllä niin hitosti rauta, ettei sillä mitään väliä. Mä pyyin raudalla perseen, kun mulla on kaksi täkkiä rauta. Raudalla perseen? Kuulostaa ihan erittäin kipulialta. Mä pyyhin raudalla periseeni. Mä pyyhin näillä 31 timantilla mun periseen, Veikko. Välisuru. Mä olisin kuunnellut suoni. Ei hyvä heilunut. Mä otan tähän ison S, koska se on niinku Musta ja sen sukunimi on Surma. Sen nimi on Musta, mutta sen sukunimi on Surma. Musta Surma. Noin. Ting, ting, ting. Noni. Me saadaan meille lemmikki kana täällä. Joku on neljästä kertaa, jos se kana kuolee, mennään ykkösellä sitten, jos tätä lyö. Noniin, siinä on meillä Musta Surma. Toi tulee muuten pikkukuva, ottakaa, älkää menkää postia tieltä, mä otan tämän pikkukuvaan, tämän Musta Surma. Katsokko hetken mua, noniin, Musta Surma. On hetki paikoilla Musta Surma, on pikkukuva. No me etsii vähän lampaita ympäriltä vielä. Mitä sulle koolo? Mistä sä oot kotosin? Minne sä oot menossa? Ei täällä ollutkaan mitään muuta kuin muita jäseniä. Mä oon tulossa sinne. Mä tapaan ton lampaan kohta. No et. Mustan surman kananmuna on Arvochestissä. No. Mä saat olla osallinen siihen, Veikko. No ei tietenkään. Siis en mä nyt sille mustan surman lasta jo tappaa. Mä kasvatan sen siellä arkussa. Mustan surma ei saa ikinä lasta nähdä lastaansa. Joo, mustan surma miettii, että mikä sitä kuuluu kanaan, niin tuot Chestissä. Mutta se ikinä tiedä, että se on se lapsi, kun on siellä. Jos kyllä otas sieltä mitään. Mä otin vaan nuolia vaan. No niin, et ota mitään, en, mutta otin vähän nuolia. Otin vaan nuolia. Tossa oliko se, mitä mä haluan, että sä näet alun perin. Noniin, mä otan tästä näitä yksitellä. On ihan hirveetä, eikö ookki? Sun pitää suuttua mulle kontentin takia. Vei, katsojat, Veikko suuttu mulle. Hyvä draama. Tanto. Voitko väistää? Mä laitan laittaa niitä sänkyjä tänne. Miksi sä katsot mua dramaattisesti? Mä laitan vaan laittaa tänne niitä. Mun peli pukas, kun sä hakkasit mua. Joo, sun taputtaa. Mitä sä teet? Ei mun peli pukas, voi olla sitä tanssii. Mä menin joskuhan turpa, kun tuli tielle, ja nyt se pyörii täällä kuin mikäkin haamu. Mulla voi, niin, jos mä painan ihan sua mitään oppii, sä oot tanssii jotain, niin sit tätä. Sä rikoit mun peli. No käydä sitä uudelleen, joo, tuu tänne. Mitä sä teet? Mä en voi painaa optiostakaan. Anna pikli nyt! Touu!
Et tuu tänne! Et! Jos tuu tänne Netherin uudestaan, sulla voi pieni yllätys tulee sitten. Mä käyn hakemaan mun kaksi Netheria, mikä on joskus aikaisemmin täältä. Koska mä muistan sen sijainnin niillä. Eiks mun tässä? Ei sun vielä tää huone. Olisiko tää huone? Mitä? Täällä on lehti itsellä! Eiks oot sinä, Jonsku? Mitä? Siis Jonsku nyt on todistettu, Jonsku häkkää siis... Näkyy vihdoin. Jee, ollaan perillä. Sinne meni 5 minuuttia suunnille. Ei ihan 5 minuuttia välttämättä. Kyllä se varmaan meni 5 minuuttia. Jonsku avasi jo sen chestin. Elä! Veikko! Tää ei niin! Mä voin blokaa tätä reittiä! Ei! Mä hyppäsin pois. Hyppää varovasti, Veikko. Hyppää varovasti pois. Ui! Saakeli. Miks se ala niinku sinä sä törmää, niin se menee taakse. En mä otan vaan blokkeerti estää tätä. Kato. Veikko, varo, voi jahdata. Sano, se lopetti. Tapoin. Häh? Mitä? Mitä? Sä rentelöiden mulle. Mitä? Mitä te siellä? Varokaa! Siinä on kästi! Siinä on kästi, varokaa! Varo, Sakki, siinä on pudotus. Okei. Pienit plot twisti. Veikko joskus tuo jumissa ja siellä Mä vein ylös. Ui, tää on ihan liikaa. Vuoro, siellä kästi sun vieressä ainakin äsken. Onko sulla loppuksi sulla blokit? Ei, on sulla blokkeja vielä. Vuoro, kato paljon siellä väkeä siellä alhaalla. Akka, josko tuu tänne? Akka sitä! Se on ihan lovi. Ei, se katso kättyrit, mä en näe täällä mitään. Katso, jos te valitatte, että enää mitään, niin en mäkään näe. What the? Mitä täällä on tapahtunut? No en minä tiedä, kuitenkin taas, hei täällä on niin paljon timantteja, mä haluan kerätä kaikki. Mä tulistinta. Miekka. Hakka! Mä tapaan se. Yes! Varko rehta. Ui! Run! Run, bitch! Run! Kuoliks sä nytte? Varo, nyt mä osataan kovaa. Noni. Yes! Huh! Siellä. Niko lentäjän poika. Hän osaa lentää. Kato! Siellä on mitä? Sen pää... Nyt alkoi taas lentäminen! Mitä helkuttia? Se on mun pään päällä! Uskokaa mua! Se on mun pään päällä! Mitä helkuttia? Miten ton... Jätkä kävelee, tähystelee tuonne ylhäällä ja kävelee yhjän päällä täällä. Nyt vaan damakee siihen. Viisi osaa lentää enää. Minä mä en meni. Sä hyppäsit sen kyytiin ja saat seinän sisällä, mene pois. Tuo käy mulle jatkuvasti. Mä oon lattia sisällä. Eikö mä oon lattia läpi mennyt? Mitä? Häh? Tää pitää nähdä. Missä sä oot, Jonsku? Mitä? Missä sä oot, Jonsku? Siis miten? Siis... Jonsku, mitä vitsiä? No terve. Siis miten se sinne meni? Etkä häksäs tonne ainakin... Sähällä. Kierrerappuset. Noniin, jos ei nyt menisi niin pitkään löytää tätä kuin mitä viimeksi meni. Se oli -30. Nähdään Skyblock Co-op-pelusarjassa.